Joo, eli tässä olisi vähän tämmöistä ilmoitusluontoista asiaa. Elikkäs mä ajattelin aloittaa uutta Minecraft-sarjaa. Semmos niinku Megamobi-sarjaa. Se 1.16 niinku Minecraft defaultti texture on, se on niinku 16x16 tai jotain tällaista. Niin mobissa yksi blokki on yksi semmonen pikseli, mikä näkyy siinä niinku jossain blogissa. Elikkäs voitte laittaa kommentteihin niitä ideoita, mitä mä voisin rakentaa. Ja mulla on yksi niinku jo rakennettu, tai oikeastaan no on niitä ainakin joku 4 rakennettu. Elikkäs voitte laittaa sit johonkin videoihin, mitä mä teen. Niitä nopea, se olisi moi.